Jeesus sen valhaapeli häipyvä. Minä hädin myös Luopiossa, mutta sitä ennen tapahtui paljon muuta. Mä hädin sen sairaalassa edettiin. Edettiin juhannus sunnuntaita. Luottiin Leena kanssa ensinnät helppoa ehtoispöydässä. Onhan minä ollut ennen, mutta tuota... No, minä yhdessä olemaan. No, yhdessä niin. Niin, jotta ei tunnettu. Oltiin tuntemattomia toisille. No, että semmoisessa asetelmassa minä olin tässä, Leena oli minun vieressä ja Leenan vieressä oli Leenan mies. Se oli 2000 vuonna. Juhannussunnuntai. Siinä pyhä henki tehtoi Leenalle. Mutta minun pitää auttaa tuota ihmistä, enkä minä tiedä mikä se oli. Minulle herra pyhä henki, että minun pitää olla ystävällinen hänelle. Mä en saanut hapsua hänelle. Leena sai hapsua minun puoleen. Mutta mä en saanut hapsua. Se johtui siitä, se ei jäänyt minulle se huoli meidän tutustumisesta, vaan se jäi Leenalle. Ja siitä viikon päästä minun mies yllättäen kuoli. Ei Leena olisi voinut auttaa minua, jos olisi ollut naimisissa toisen miehen kanssa. Siitä sitten kului monta kuukautta. Oli heinäkuun ensimmäinen päivä, kun mies kuoli. Ja se meni kesää, minulla oli surun vallassa ja se syksy. Vasta joulun alla ensi kerran, uutena vuotena ensi kerran keskusteltiin asiaa. Jotta mitä tämä minulle valakeni. Mutta mitä tämä oli silloin se alttarikohtaus? Me oltiin molemmat kirkkovaltuustossa ja minä näin hänet silloin. Minä ajattelin, että hän olisi miekka iskenyt sydämen, että tuossa on se ihminen, jota minun piti auttaa. Leena rupesi auttamaan minua sitten tarjosi sapushaa hotonansa. Pari heittää viihdossa hapinut syömään luoksensa. Häsky oli, että pitää auttaa minulle. Mutta sitten... Sitten oli maaliskuun tuli ja minä läksin Lappiin sinne hiihtelemään. Yhden ystäväperhe halusi ottaa minut mukaansa ja että minun virkistäytymistä. Tämä sillä aikaa... Sanoit, että hänen kieli on kippeytynyt. Siitä on juhannut sunnuntaista tasa yhdessä kuukauden eteenpäin, että mä sairastuin sitten hyödysyöpään. Ja mä en päässyt heti leikkaukseen, kun oli lääkäri lahko silloin vuonna 2001. Ja mä pääsin toinen päivä touhokuuta sitten leikattiin Luopiossa 14 tuntia. Tehtiin tuo uusi hyöly ja lääkäri sanoi R ja S, että saa puhua. Ja nahulaistit menee hyödystä. Ei mennyt nahulaistit ja R ja S tulee täysin normaalisti. Se on Herran työtä. Kuhaa lääkäri osaa tehdä nahulaistit hyödyä. Mutta minkä takia ne sairat, ne tahot mennä taasettain. Mä tulin uskoon, tai pyhä henki pysäytti minut viikkoa ennen joulua 1996. Ja mä opin vuoden päästä tuntemaan Jeesuksen. Mutta mä jatkoin hahvella työllä hulhennista. Mä olin itteni sopinut, että hai se on selvä, että joka toinen sunnuntai Ymäläntaalla, mä sain herra Hapahassa joka toinen viholoppu. Eihän herra tätä hyväksy. Ja mä otin sen ihan Jumalalta, että hän pysäytti minut synninteitä kokonaan. Ja se syöpä oli, mikä hänellä oli semmoinen nopeasti leviävä syöpä, joka oli jo imusolmukkeessa menössä täällä olkapäillä. Mä hänelen tarveen vähän sen. Ne on kaikki otettu pois sieltä. Imusolmukkeen täältä pois. Hyöli tehty onnesta lihasista, vähentyä lihasista ja päätä, rintapäätä hänestä. Ja näitä leikkauksia sen jälkeen voinut tehdä, kun se hyöli tehtiin tässä Häsivarren veden hyödossa
ja sitten liitettiin tänne näin. Entisen siellä Hantaa. Ja laitettiin suuhun, niin se turposi. Se ottanut tänne tahas päätä ja pienentää vahinnoittamatta niitä verisuoni liitehernoja, mitä se oli nitroliitossa ja yhdessä happanetahalla siellä oli. Sitten tässä on paljon ollut rukkoista Karin puolesta. Ne oli ystävät, jotka rukoili jatkuvasti Karin puolesta. Ja minähän kävin häntä sairaalassa katsomassa, luin hänelle Raamattua ja rukoilin ja lauloin siellä. Sillä kuuli toisikin potilaan. Sairausluotteet tiedon, että minun puolestaan rukoillaan, niin en ollut vaipeita siellä. Mä olin oikeasti 7 kuukautta sairaalassa. Mennä sen pahemmin saada huolella polvi äärellä. Kävi lähellä huolella. Ja mä muistan sen tunnitussa 40 hiloa ja sitä mentiin vähän alaspäin vielä. Ja tuli se ripuli ja se meinasi viedä koko miehen. Mutta lääpäri tahtoi nähdä minut, se leihava lääpäri. Tahtoi nähdä minut, mä pääsin sairaalasta pois. Reena paisteli sitten. Niin, minä soitin sinne Kuopioon, niin jotta ei enää Polujärvelle. Se sai olla siellä ja sitten keskussairaalla. Sain paikka sinne ja taisteli siitä. Ja sitten vielä tuli siinä vielä yksi juttu, kun sulla tuli se ettäispesäke. Niin. Keuhkoin. Ettäispesäke lähti ruhoilla. Pyyppösen vei jo hänen kotona ruhoilmassa. Ettäispesäkettä pois. Ja. Sairaalassa. Ei kotona. Ja sairaalaan mentiin perjantaina hävi rukoilemassa epäpesäisestä pois ja mentiin maanantaina sairaalaan tauhoitus oli, että saa sädehoitoja siihen epäpesäiseen. Niin, uudet sädehoidot. Otettiin röntgenkuvat, ei se mitään ollut. Toista pari tuntia lääkärit ihmettelivät niitä huvia. Ne ei mennä uskoa. Ne ei mennä uskoa, että minne tuossa syöpä hävinnyt sieltä keuhkosta. Ja sitten vielä rukko, että kun sinä et puhu ja syö, ei syönä sinua. Siinä se oli ongelma vielä. Puhe tuli vähän sen jälkeen. Oli ruhoistyyntö laitettu, että jos mä oppisin puhunaan vielä. Ja sitten Leena tarvitsi pääsiä maanantaina ensimmäisenä ruohaa. Mä haluan ne vaatikkoa. Ja mä rupesin syömään, mä hyödyin silloin. Ei tehnyt mitään työtä, mä en puhunut, että syömin, niin hyödy oli täysin stabiilina tuolla suussa vaan. Sitten rupesin syömään, niin sieltä rupesi hyhennöimään. Sinne rupesi veri suoneen menemään vertoja. Sen rupesi tuomaan tuntoa siihen. Niin. Sen jälkeen tuli puhetta. Ja siitä se... Vähän kerrallaan siitä tuota. Minä sitten, kun minä tavannin otin vähän puhunnan, niin ne hosilleenaan. Se oli huhtikuussa. Vähän huvaa väpähyötä pyhässä, kun me lähtiin pienelle ventille, niin me menin sen huvaa väpähyötä istumaan, että se polville ja kysyin Leena, että otatko nyt miehessä, että me nähdään mainitsin. Leena oli suuri häpä, että mä lihaa yhteen sen huvaa väpähyössä. Mut sanoi se sitten, että no se nyt yleensä, että mennään vaan mainitsin, mennään. Niitä on ollut jo näin kauan terveenä, ei ole mitään ollut. 13 vuotta naimisissa. 5 vuotta oli seurannassa ja se on vähän kerralla, että on tervennyt. Ja saa tehdä, no 10 vuotta on oltu hyydyönä ja sitten lähti Israelissa ensimmäisen herran, niin tuli se hyydyön tehtävä ja sitten Israelin ystäviä. Poolinen puheenjohtaja on ollut 10 vuotta. Se on Jeesuksen ansiota, että on hengissä. Ja sitten me järjestettiin vielä kiitosjuhlat, kun Kari parantui. Siellä yli. Silleen. Jeesus on Herran ja Herran.